Polttoaineenpainelinja on auki. Yes! Kolme vuotta! Nyt se käy! Mutta mulla ei ole niinku semmoista minkäännäköistä pelistä, että miten tiukalla tän remin pitäisi oikeesti olla. Varti oli pois. Mekanikki. Älä Tiedän kaikki tää vittua. No niin, äsken vääntäkään. Niin tämmösiä vinokoneita. No on sivuut tuolta repiä irti. Pitäis taalata. Jotain mitään ei tykästä. Pistoneerana. Onko he kitteitä? Meitä. Terve! Ihan niinku suoraan asiaan, niin mulla palo tästä autosta toi solenoidisysteemi. Ja se oli ihan omaa tyhmyyttä, koska mä en tajunnut, että solenoidi on sellainen laite, että sehän ei niinku kestä semmoista jatkuvaa päälläoloa, että se niinku suli käytännössä, kun mä yritin pitää tätä mun sähkösysteemiä päällä. Ja mä mietin sitten, että vittu, menikö tästä nyt kaikki paskaksi, vaan ei mennyt. Se on tuolla roskapöntössä se solenoidi. Ja nyt meillä on tällainen tehorele oikein. 100 ampeerin. Ja tämä pitäisi nyt laittaa tähän tilalle. Sitten mulla on myöskin muuta ostettuna. Kävin jostain paremman plus akun kengää. Tähän saa niinku no kaikki mun kaapelit kiinni suoraan, ettei tarvi niitä vitun liittimiä. Sitten mä ostin kaapelia. Sitten ostin sulakkeet molemmille kontista tuleville kaapeleille, eli päävirtakaapelille 300 ampeerisella sulakkeella ja tälle meidän sulakeboksille, eli tästä on tullut sitten kaikki lisävarusteet, eli nämä siirtopumput ynnä muut pyörii, niin 100 ampeerisella sulakkeella pitäisi kestää. Ja koska toi relekki on 100 ampeerinen, niin sulake ei kärsisi olla hirveästi se isompi, että ei palas tuo rele, että palas enemmän se sulake. Ja sitten mä ostin USB-portin. Tämän idea on se, että tämä tulee tänne mittaritauluun kiinni. Mulla nyt on taas tää mittari irti, koska mä ostin myöskin uuden ahtopainemittari, jossa on vähän isompi toi haarukka, eli se on niinku 4 ampaaria asti toi. En usko, että niin paljon tulee ahtaa, mutta se oli muistaakseni 2 baariin asti se toinen mittari ja mä luulen, että se ylittyy. Niin ostin sitten vaan isommalla skaalalla olevan, mutta kuitenkin. Tää USB-portti painetaan tänne ja tänne tulee sitten virta. Tästä tulee latauskaapeli tänne etupuolelle siihen älylaitteeseen. Ja sitten se älylaite ohjelmoidaan siten, että kun siellä kytketään laturiin, niin se lähtee päälle. Ja silloin se näyttö syttyy aina kun mä paan virrat päälle. Siitä on olemassa suomenkielinen video, että miten se toteutetaan, niin mä laitan linkin tonne alas. Mutta tää on sitä varten. Ja sitten ostin myöskin ihan töötin, koska mulla ei oo. Tääkin pitäisi johonkin laittaa. Jes. Mutta jos aloitetaan vaikka näiden sulakkeiden asennuksesta. Se voisi olla aika hyvä starteri.
Okei, nythän täällä ois sulakke ja akuunkenkä paikallaan, että noiden puolesta kaikki ok. Uskaltaa pitää akuunkenkää paikalla, että ei ainakaan syty tulle. Joku kärähtää ennen sitä. Seuraavaksi meillä olisikin sitten ton relleen asennus tän. Mikäs tämän? Okei, siinäpä nyt ois tehorelle paikallaan. Vielä pitäis laittaa tänne tälle meidän defille toi maapiuha. Tarvittais siihen rengasliitin, joka sopii tonne. Nyt periaatteessa pitäis defin piipata, että piip, kun virrat kääntää päälle. Tässä pumppujen lähtö käyntiin JNE. Ei kai siinä muuta kuin testaamaan. No, totuuden hetki. Kaikki toimii. Kokeilas vielä yhdistyykö. Elikkäs toimiiko toi meidän defi sydämi. Eli meillä on nyt tää auki, niin katsotaan yhdistyykö. Noin. Siellä näkyy öljylämpö 20 astetta, pakolämpö 20 astetta, polttoaineen painelinja on auki. Siihen pitäisi laittaa vielä keksiä, että mihin se anturi laitetaan. Näin. Okei, mulla on nyt tuolla startin kaikki piuhat paikallaan, niin jos periaatteessa koittaa, että pyörähtääkö tuo moottori. Saatana, sehän starttaa.
Kone ei taho saada maata. Öljy ainakin haisse. No. Lopetettaanpa tältä illalta tää starttaaminen. Tää lähtee nukkumaan, mutta... Ainakin se iloisesti starttaa. Mä luulen, että on mulla vähän ennakot. Joko tuo pumppu on pyörähtänyt pykälällä tai jotakin. Kun ei se niinku yritäkään. Kyllä mä uskon, että se ainakin syöttää. Kun polttoainetta tuli suuttimille. No. Katsotaan seuraavalla kerralla uudestaan. Nonni. Nyt mä kävin vähän soppailemassa ja ostin koneelle kunnon maakaapelin. Mä ajattelin, että tää olisi voinut tulla tolle imusarjan kohille. Se olisi vaikka tosta. Vietty tonne ja siitä tohon. Eli vapas hain lampu, että näkee jotain. Elikkäs näin. Tosta poikki vaan. Maadottaiskohan se? Hyvin maadottaa.
Meillä on yritystä. Avataan vähän ovea. Tieten lähellä ollaan. Nafta ainakin haissoo. Ei olla kaukana. Pikkasen vielä. Ihan näillä näppäimillä. Ihan näillä näppäimillä. Vittu! Se lähtee! Saatana! Yes! 3 vuotta! Ja nyt se käy! Yes! Yes! Huhhuh! Tämä on vähän syöttyä ehkä. Tuntuu siltä, että ei saa löpöä, kun painaa kaasua. Katsotaan kohta uusiksi. Tuo syöttyä lisätty ja alipainepumpu laitettu kiinni, ettei se ruuttaa öljyä ympäriinsä. Nyt kokeillaan vastaako kaasuun ja miltä se kuulostaa. Check it out. Yes! Se oli siinä. Hyvää joulua kaikille ja seuraava video tulee kun se tulee. Vittu, tää on hyvä fiilis. Se lähti käyntiin. Ensi video. Moro!